mahtavaa. Kesä on tullut Kouvolaankin. Se on kun meikäläisellä alkaa kesäloma tälleen toukokuun puolesvälistä aina vähän jälkeen. Niin heti alkaa kunnon kesä, mutta mun kesäloma tai säät ei ollut aihe, vaan se, että Street Boys teki tossa, se oli huhtikuun puoliväliin. Silloin ei ollut lämmin muuten, silloin oli ihan nollassa keli. Street Boys teki syvän vaikutuksen meikäläiseen. Ihan vaan vinkkinä kaikille, jotka meinaa, harkitsee ravintolan perustamista Kouvolaan, niin tää Kouvolan ravintolaskene, niin tää on kyllä aika kuppasta, täytyy sanoa. Kaikki kebulat tarjoaa samaa tukkukeppeä, tai no ei nyt samaa tukkukeppeä, mutta tukkukeppeä. Soosit on tukku, kaikki on tukku. Vähän on niinku tylsän puolesta. Siis kyllähän se nyt nälän tyydyttää, mutta ei se nyt niinku minun makusinfonioita silleen niinku ikimuistoiseksi ajoiksi. No nyt alkoi tuulla. Ikimuistoiseksi ajoiksi niinku silleen väräyttele. Että ihan vinkkinä vaan. Minusta ei ole ravintolanpitäjäksi, eikä mulla ole resursseja ravintolanpitäjäksi, mutta joku kunnon kebab-paikka. Mutta onneksi näitä hampurilaisia kyllä on ihan niin kuin laadukkaita, että Betony on erinomainen paikka. Ja nyt Kouvolan ravintolaskeneä on tullut ilahduttavasti piristämään kesäkaudeksi, niin Street Boys, joka löytyy Kouvolan torilta. Ihan mahtavaa. Itse tekevät noi majoneesit ja näin päin pois, ettei oo mitään tukkua, niin ai että. Täytyy sanoa kyllä, että se on kuulkaas hatunnoston paikka. Jätkät. Mutta nytte Talon Burger. Triple Smash, mulla tulee äänen murros tässä vaiheessa. Triple Smash oli erinomainen. Mä sanoin, että ei nyt mennyt ihan mun kärkeen, mutta se ei tarkoittanut, että siis se oli erinomainen, mutta The Vanin se punasipuli niin, ja toi tää Bursalat Hyvinkään, niin ne meni mun arvoasteikolla vähän ohi, mutta siis ihan sikahyvä burgeri. Mut katsotaas kohta nyt tässä, että tuota Talon burgeri. No niin, sitten ois Street Boys Kouvola. Heidän hausburger. Siellä on sitä kaivattua marinoitua punasipulia, savupekonia, 2 mäs naudan jauhelihapihviä, cheddaria, Talon majoneesia. Tosiaan majoneesit tehdään itse. Sitten on salaattia, tomaattia, maustekurkkuu taitaa olla. Mutta tältä näyttää 14 euroa. Ai että. On se. Kattokaa nyt hei, kattokaa. Kunnon paistopintaa. Mutta ei kai se auta muuta kuin hei testata tätä burgeria. Joo. Sitten lähti tästä Street Boys Kouvola. Ihana pekoni. Savunen pekoni. Makea Talon majoneesi. Sämpylä on ihanan pehmeä. Nyt on meinaa hyvä.
Kattokaa nyt. Upea hampurilainen. Ihan hetki, mun täytyy sulatella tätä kokemusta. Se olisi semmoinen reilu puoli tuntia mennyt tosta, kun nautin tuon Street Boysien talon burgeria. Täytyy sanoa, että oli kaikkien aikojen paras burger, mitä on syönyt. Se on rohkea lausunto, mutta mie kohta anna vähän perusteluja. Siis ihan mieletön burger. Täydellisesti mietitty makujen sinfonia, joka tarjosi sitä ilotulitusta suussa, sitä niin kuin niitä asioita, jotka kutkuttaa mun makuhermoja. Ihan mieletön. Tosi ystävällinen henkilökunta, hyvä mieli siellä paikan päällä hakee toi. Terkkuja vaan, ei mitään valittamista. Ja sit kun vielä toi tuote on noin hyvässä kunnossa. 14 euroa, mutta joka ikisen eurosentin arvoinen. No, aletaan perustelemaan tätä mun kovaa lausuntoa. Eli täydellisen pehmeän lempeä sämpylä. Täydellisesti paistetut ja maustetut smash-pihvit, jossa cheddaria päällä. Cheddar tuo semmoista ihanaa juuston täyteläisyyttä. Mä rakastan juustoa yli kaiken. Savusen suolainen savupekoni, jonka vastapainona makea talon majoneesi, makean kirpeä marinoitu punasipuli. Mä rakastan siis marinoituu, pikkelöityy punasipuli, punakaali. Ne niin kuin kombinoitu silleen, sieltä siis suolasen ja makean leikki, joka kombinoitu täydelliseksi rakasteluksi mun suussa. Salaatista raikkautta ja tomaatista kans raikkautta. Kurkkua tässä ei ollut, sen mä muistin väärin tossa. Sori siitä, mutta ihan todella hyvä suoritus. 6/5. Seuraavaksi lähtee tuossa myöhemmin kesällä heidän Ghana Burger testiin, ja
Smashillekin vielä. Minä otan Smashin toiseen käsittelyyn. Voi pojat, täytyy sanoa, että tässä on tyytyväinen asiakas ja sehän on ravintolalla se paras juttu, että asiakas on tyytyväinen. Mie kiitän, menkää Street Boys Kouvola, Kouvolan torille. Laadukasta smässiä, jotka tehdään ilmiselvästi rakkaudesta hyviin burgereihin. Ei mulla muuta kuin kaikkea hyvää kaikille ja oikein mukavaa viikonlopun jatkoa. Kiitos. Moi moi.